Kissakahvila Helsinki sijaitsee Fredrikinkatu 55. Kissakahvilan on perustanut Pasi Nikkinen ja tällä hetkellä kahvilassa asustaa 6 kissaa, joista yksi on löytökissa Pete. Kissakahvilan näyteikkuna herättää paljon kiinnostusta, ja monet ihmiset pysähtyvät päivittäin ihastelemaan ja räpsimään kuvia noista pienistä ja suloisista yksilöistä. Idea lähti vähän yli vuosi sitten huhtikuussa. Mun Max-kissa kiipesi Kumpulassa 10 metriin sinne oksalle ja oli 2 vuorokautta huusi sieltä sydäntä särkevästi. Ja mä en löytänyt mistään apua, että mä olisin saanut sen alas. Ja sitten mä päätin, että mä otan itse sen alas sieltä ja otin pienen korin, kiven ja pyykkinarua ja mulla on hyvä heittokäsi, niin heitin narun yli sieltä oksasta ja laitoin korin kissaruokaa ja vedin sen korin sinne 10 metriin, niin Max tuli sitten siihen koriin ja mä laskin sen alas. Nyt mulla on tällä hetkellä 6 omaa kissaa täällä. Minkä rotuisia kissoja teillä on täällä? Siis ne on maatiaiskissoja kaikki, eli ne on tullut 5 pentua, niin 3 on tullut yhdestä maatalosta ja 2 on tullut toisesta. Ja sitten meidän aikuinen Pete-kissa, niin se on löytöeläintalosta. Mä tulen Vuosaaresta, Aurinkolahdesta. Mistä sait kuulla? No mä sain mieheltäni kuulla, kun mä olin tuolla kyläilemässä ja hän soitti sitten, että hän on netistä katsonut tämän kahvilan, että niin, sitä kautta mä sain tietää nyt tällä kertaa. Joo. No, ootko sä kissa-ihminen? Kyllä, todella. Että meillä on ollut 13 vuotta oma kissa ja nyt sitten vuosi sitten piti nukuttaa, kun oli munuaiset loppu. Niin nyt ei ole vielä otettu uutta. Että varmaan otetaan. Tää olisi sellainen paikka, johon on ihan mukava tulla. Kyllä, kyllä.